kaikenlaisen brändivetosta ja tänään me aloitamme uuden sarjan. Niin vaan yksi vielä läheksi. Okei, läheksi. Just suunnittelut tässä äsken. Apua. Tää on NCPVP tässä mä varmaan kertoisin. Kun mä katson, että toi on joku iso juttu ja... Niin. Tää on tämmönen PvP-serveri, missä saa raidata ja... tälleen. Ja jos te ette tiedä mikä on PvP, se on lyhenne sanasta player versus player, eli player pelaaja vastaan pelaaja. Ja se raidaus on sitä, että niinku löydät toisen pasen, pöllit sen tavarat. Ja mä oon vähän niinku pelaillut tätä mun kavereitten kanssa, joten Teeralle. Se on joku mystinen paikka. No ei nyt kovin mystinen. Ja sitten meidän HK. Online. Terve. Ja täältä pitäis mä löytää myös. Pelottava. Anteeksi tuosta just. Tässä me vähän hakataan puuta ja... Mä ehkä tän jälkeen vähän mainaan tai tämmöstä.